Moro YouTube! Mä ajattelin, että nyt olisi ehkä ihan hyvä hetki tehdä tämmöstä videoa, tää vlogityyppistä videoa. Meillä on täällä Maxki ratin toisella puolella. Tänään on iso päivä, tänään on droppipäivä. Ei jännitä silleen, mut silleen... Vähän mahanpohjassa. Niin, vähän on silleen perhosia vatsas, et ei yhtään tiedä mitä tulee. Paljon sä oot painanut kyllä duunia sen dropin eteen, että kyllä sä saat olettaakin sieltä jotain takas kans, että Jep, ja... hyvää varmasti tulee. Ite, mitä voin omalla kokemuksella sanoa, niin hyvältä näyttää. Jep. Lähtökohdat. Jep, se on just näin. Itse asiassa mulla on hiuksetkin vaihtunut viime videosta. Otin vähän tämmöstä kesäsempää tyyliä, niin sitten ei oo niin kuuma. Toi näyttää hyvälle mun mielestä. Varsinkin toi blondi. Jep. Eka se on häitä epäröt, mutta Niin. se tuli sitten hyvä. Jep. Mutta me ollaan tällä hetkellä menossa salille. Ei oo mikään paras tällä hetkellä Kuopiossa. Tai siis vähän tämmönen pilvinen ja tiedätkö, Joo, synkän vähän. näköinen. Niin jo. Kyllä ne aurinkokilit sais tulla taas takaisin. Jep. Kun nyt ollaan menossa salille, meillä on ohjelmassa olkapäät, vatsat. Varmaan, se Joo. sen tiili. Joo. Me käytetään Pro Splittiä ja saliohjelmana. No niin, nyt oltais päästy salilta. Käytiin Lidlistä vähän koppaamassa paistopisteet, tämmönen setti. Sitten pitää muistaa vetää päivän kreatiinit. Parasta kreatiinia mitä on, ei oo kaupallinen yhteistyö. Mitäs muuta? Kello on tällä hetkellä... Maksi. Niin, kello on tällä hetkellä 11 ja just tultiin salilta ja nyt tehdään töitä ja sit katsotaan kun alkaa se droppi lähestymään, niin käydään sitä ennen vielä syömässä ja livetetään pari tuntia ja en tiedä. Saa nähdä. Tosi monia varmaan kiinnostaa, että miten mä oon niinku päässyt tähän tilanteeseen, että mulla on niinku, no esimerkiksi tällä hetkellä mulla on TikTokissa joku 4700 seuraajaa, Instagramissa on 1800 seuraajaa ja sähköpostilistalla ja SMS-listalla on joku 400 ihmistä. Se nyt ei oo sille niin kasvanut yhtä nopeasti kuin noi somet, mut sinnekin on tullut silleen ihan hyviä ihmisiä ja mä oon silleen kiitollinen siitä, että sinne on tullut ihmisiä ja ihmiset niinku tykkää ja haluaa näitä mun vaatteita, niin tosi arvostettavaa. Ja mitkä on niinku ne syyt tällä hetkellä, mikä on mahdollistanut ton tämänhetkisen kasvun, mitä me ollaan nyt saavutettu tässä noin kuukauden, ehkä 1,5 kuukauden aikana. Silloin kun mä tulin Espanjasta Suomeen, niin mulla oli joku, mitäköhän mulla oli 1000 seuraajaa TikTokissa ja IG:ssä oli 200 seuraajaa. Ja sähköposti- ja puhelinnumerolistalla oli tyyliin 100 ihmistä ihan maksimissaan. Niin ensinnäkin mä sain heti sen kunnollisen samplen, minkä ansiosta mä sitten pystyin tehdä semmoista kunnollista markkinointia. Ja sit mulla oli kuvaaja, Max kuvaa aina mun videot ja mä kuvaan Maxin videot. Stadin reissu, se oli 3. Se oli tosi tärkeä reissu. Vaikka sieltä olisi vähän silleen jäi harmittaa, että sieltä olisi voinut tulla vähän enemmänkin kontenttia. Tosin meillä oli vaan 72 tuntia aikaa siellä stadissa ja meillä oli muutenkin ihan helvetin kova kiire. Me käytiin moikkaamassa niin montaa eri ihmistä, meitä pyydettiin eri toimistoille käymään ja meitä pyydettiin joka paikkaa ja ihmiset tuli moikkailemaan ja tunnistaa koko ajan. Sitten meidän piti kuvata sitä kontenttiakin, minkä takia me mentiin sinne. Niin sit piti vähän silleen niinku kuttaa asioita, mitkä ei ollut niin tärkeitä siinä hetkessä, mutta se oli kyllä silleen hyvä tuuri. Mä en laskenut niitä videoita, että monta me saatiin kuvattua niinku mulle. Me saatiin sen verran videoita, että se riittää just droppiin ja vähän droppin jälkeen. Ja nyt meillä on plääninä, että me tultais nyt niin kuin, ei tänä viikonloppuna, mikä on tää vappuviikonloppu, vaan sitten, eli ensi viikonloppuna. Niin se on nyt tälleen alustava plääni, että silloin tultais seuraavan kerran. Mä suoritan tällä hetkellä autokorttia, mikä sit vähän silleen hidastaa sitä prosessia, että milloin me mentäis seuraavan kerran stadiin, koska viimeksi kun me käytiin stadissa, niin me lähettiin 5 aamulla, tai herättiin 5 aamulla, ja oltiin about 6 aamulla autossa, ja sit kun me lähettiin stadista, niin me lähettiin 10 aikaan illalla sunnuntaina, ja me oltiin joskus 5-6 aikaan Kuopiossa, niin se on silleen tosi puuduttavaa Maxille ajaa yksin, et ei pysty vuorottelemaan, koska mulla ei ole ajokorttia, niin se pitää nyt hoitaa silleen, mulla on teoriakoe varattu 5.5. Se on niinku, onko se nyt keskiviikkotyyliin?
en mä ihan varma. Ei kun on se tiistai tai keskiviikko. Ja sit simulaattorit on varattu niinku keskiviikolle ja torstaille. Ja sit mun pitäisi käydä suorittaa se ajotunti ja inssi Seinäjoella, koska mä en yhtään tiedä minkälainen liikenne Kuopiossa on ja mä en oo ikinä ajanut täällä. Niin mulla ei ole silleen mitään hajua, että miten täällä toimii, mutta Seinäjoella mä oon ajanut, niin mä tiedän minkälainen se liikenne siellä on ja mitkä on niinku yksisuuntaisia ja tälleen näin. Kyllä mä varmaan sen täälläkin saisin läpi, mutta en mä vittu ottaa sitä turhaa riskiä, että mä en sais sitä läpi, koska se inssi on silleen kumminkin semikallis, että 110 € tunnin ajelusta. Sen kun tyrii monta kertaa, niin kyllä se aika kalliiksi tulee. Niin sen mä menen tekemään Seinäjoelle ja sit mulla itse asiassa pitää käydä moikkaamassa äitiäkin. Mut siis tällä hetkellä on tilanne se, että tosiaan mulla on droppi tänään. Silleen vähän jännittää, sellainen hyvä jännitys päällä, ettei silleen niin kuin, ei ole mitään hävittävää siinä mielessä, vaikka mä oon investoinut ihan helvetisti tähän nyt, että kaikki stadireissut ja kaikki postituspussit, tarrat, kiitoskortit, samplet, kaikki maksaa. En mä silleen ajattele, että se on riski, koska mä kumminkin luotan sen verran paljon itteeni, että jos mä keskityn yhteen asiaan ja teen sitä niin kuin jatkuvasti, niin silloin mä saan jonkun asian onnistumaan. Ja nyt on oikeasti semmonen aihe kyseessä, mistä mä oon itekin kiinnostunut ja mistä mä tykkään. Mä uskon, että tää droppi tulee menee tosi hyvin ja se nähdään sitten tässä videossa vähän myöhemmin, että silloin 6, kun droppi aukeaa, niin miten menee. Ja sitten meillä on tänään plääninä, en tiedä sanoinko jo aikaisemmissa klipeissä, että pitää pari tuntia liveä ennen sitä droppia, että saadaan vielä vähän lives hypätettyä sitä. Silleen aika lailla, jos palataan takaisin siihen alkuperäiseen kysymykseen, niin kaikki niinku haastatteluvideot on ollut se, mikä on niinku räjäyttänyt koko homman. Mulla on screenshotteja siitä, kun mulla on joku 1000 seuraajaa tai 2000 seuraajaa. Ja sit niinku 10 päivää siitä, niin on joku 4500. Se on mulle silleen tosi paljon, koska mä totuin siihen Espanjassa, että mulla oli joku 600 seuraajaa ja sit seuraavana päivänä oli tullut 100 lisää. Niin se oli silleen, että vitsi tää kasvaa nopeeta. Mut sit taas kun miettii, että mä sain yhdestä videosta, mitäköhän mä saisin 600 seuraajaa. Se on silleen tosi hyvä fiilis, että ihmiset on kiinnostuneita ja haluaa ostaa mun vaatteita. Mut joo, tämmönen jäppäyssessio tähän väliin. Kansi kattoo video loppuun, jos te haluatte nähdä, että miten droppi menee. Ja sit vielä se asia, että nyt tuli eilen, eli 89.4. joku uutinen, että tulee joku uusi lakiuudistus, että 17-vuotiaana ei saa ajaa yöllä, mikä on siinä mielessä vähän huono, ja se lakiuudistus tulee toukokuun lopulla. Että miettii, että jos mun ja Maxin pitäisi lähteä vaikka stadista takas Kuopioon joskus 10 aikaa illalla, ja mä vähän niinku hangin sitä korttia sen takia, kyllä mä nyt muutenkin hangin sen kortin, että jos mä en saa ajaa yöllä, niin se on käytännössä ihan turha tähän hetkeen, jos me ei voida silleen Maxinkaan vuorotella, jos me tullaan stadista esimerkiksi. 12-5 aikaa ei saisi ajaa 17-vuotiaat ja mä täytän vasta lokakuussa 18. Niin saa nähdä, että miten tässä tehdään. Mut kyllä mä uskon, että kaikki järjestyy. Siis siellä on Max taustalla. Moro, mä tulin taas tänne. Mä oon tulla teippaamassa Teslaan Celestikin kilpeä, mutta siis viimeksi kun lähettiin, oliko se just 10 aikaa miltä me lähettiin? Se oli about sin 10 pintaa, kun me lähettiin. 2 päivää putkeen vedettiin semmosella niinku 5 tunnin yöunilla, kun meillä oli tosiaan vaan 2 päivää aikaa olla siellä stadissa, niin me yritettiin hyödyntää se aika niin hyvin kuin vaan voitiin. Niin yöunet jäi vähän vähäiseksi. Sitten koko päivä vielä sunnuntai-päivä painettiin kuvauksia ja sitten 10 pitäisi lähteä ajaa Kuopioon. Sitten kun kello oli joku 1 tai 2 siinä paikalla, niin kyllä pikkusen alkoi niinku ramasee. Jep, siis mä luulin, kun se alkuperäinen uutinen niin tuli, mä luulin, että se tulee vasta loppuvuodesta. Mä olin silleen, että jes, mutta ei sit vissiin. Mutta ei voi mitään, kyllä se silleen on ihan ymmärrettävää, että ne määrät, mitä tulee noit kolareita ja tommosia tapaturmia, niin on silleen, onko se kasvanut? Niin, ihan täysin niinku ymmärrettävää. Niin, ihan täysin ymmärrettävää, että tommonen lakiuudistus tulee. Että se tulee just tähän aikaan, että se olisi voinut tulla vaikka loppuvuodesta. Mutta ei voi mitään. Tälleen se menee ja tulee tämmösiä pieniä ylläreitä aina, mutta eiköhän me kaikista selvitä. Mutta tosiaan ensi kerralla ollaan luultavasti stadissa vähän pidempää, et ei just tarvi olla niin kiireinen viikonloppu ja sit ettei tarvi lähteä ajaa niinku yötä vasten. Tultiin just Maxin kanssa kotipizzaa syömään vähän lounasta, että energiaa pitää sit sitä liveä ja tälleen näin. Niin meikä tilas Kana Kotsonen hottikastikkeella ihan sairas setti. Minkä Max tilas? Se on kebab Kotsonen, aina sama. Kebab Kotsonen, se on hyvä. Siellä on. Oi. Olisin tarvinnut ehkä. Onko nälkä? Vähän. Mä en tiedä, onko tää vähän virhe syödä näillä, mutta... No niin, nyt on syömässä käyty.
Kävin koppaamassa tämmösen Novellen. Ai vitsi, kyllä lähti nälkä loppupäiväksi. Hyvä vesi, mitäs maksasti? Tommonen paholainen. Älä edes näytä sitä. Älä edes näytä. Näyttää- Lasinpesun nesteellä. Näyttää lasinpesun nesteelle ja maistuukin se mihin hirveelle, ei jatko. Ja jatko. Nyt on jännät tilanteet päällä. Nyt on 5 minuuttia enää. Sitten on droppi auki. Vähän jänskättää. Hyvin se tulee menee. Hyvin se tulee menee. Mut joo, katsotaan sit seuraava klippi, kun miten menee. Nyt olisi seuraava päivä dropista. Droppi meni, tai siis droppi ei ole vielä loppunut, mutta dropin eka päivä meni tosi hyvin. Siinä mielessä, että saatiin ihan hyvä määrä tilauksia. Ei ehkä päästy siihen ihan mitä mä niinku oletin saavani tai mikä mun tavoite oli. Jos vertaa vaikka noihin seuraajiin, mitä mulla on tällä hetkellä, kysyin tekoälyltä, että kuinka paljon mun olisi pitänyt saada tilauksia mun seuraajamäärillä ja mun niin kun, kaikilla SMS-listoilla ja sähköpostilistoilla. Se sanoi, että niin kuin paljon enemmän mitä mulla tällä hetkellä on, niin sit mä aloin miettiä, että mikä siihen johtaa, että mulla on niin paljon vähemmän. Brändin kontentti silleen tällä hetkellä perustuu pelkästään haastatteluvideoihin ja lipsynkkeihin ja kaikkeen tommosiin. Mun brändillä ei ole silleen oikeastaan mitään niinku DNAta tai identiteettiä. Miksi just jonkun pitäisi ostaa mun brändiltä? Ei toi silleen oikein tee järkeä. Kiitos kaikille tilaajille, jos sä oot tilannut ja katsot tätä videoa, niin arvostan tosi suuresti. Mutta joo, tämmönen jäppäyssessio tähän väliin ja olen tosi kiitollinen kaikesta, mitä tällä hetkellä nyt on tullut tilauksia, että tähän pisteeseen ollaan päästy, mutta nyt pitää alkaa niinku selvittämään, että mitä seuraavaksi, minkälaista kontenttia, kaikkea tommosta ihan helvetisti hommaa, mutta ei voi mitään, ei tää on niinku all sunshine and rainbows, vaan kyllä täällä on niinku tämmösiä hetkiä että niinku vituttaa niin sanotusti. Eiköhän tää tästä, kaikki järjestyy. No niin, se olisi sitten sunnuntai. Olisi aika lailla droppi taputeltu. Ei mennyt ihan silleen, mitä mä oletin, että menee. Tuli vähän vajaa 2 tonnia myyntiä, mikä ei ollut silleen lähelläkään sitä mun tavoitetta, minkä mä olin asettanut itselleni. Mutta se on ihan fine. Mä oon ihan tyytyväinen tuohon 2 tonniin. Että miettii, että olisi voinut mennä paljon huonomminkin. Se just, että jos tais helppoa, niin kaikki tekis tätä. Että silleen en mä oo epäonnistunut. Se ei oo ehkä mennyt ihan silleen miten mä oon niinku olettanut sen menevän. Jos mä olisin olettanut, että mä saan 2 tonnia myyntiä, niin mä olisin ihan helvetin tyytyväinen. Mut kun mulla oli tavoitteet niin paljon korkeammalla, tähän nyt sitten päädyttiin. Tässä kohtaa, nyt kun on sitä dataa, niin nyt tietää, että mitä pitää alkaa lähteä niinku muuttaa ja minkälaista markkinointia alkaa tekemään ja minkälaisia tuotteita, että sai vähän sellaista selvää, että mitä mä lähden niinku toteuttaa, että sitten on niinku sellainen, vähän niinku semmoinen ohjekirja, missä on, että mitä mun pitää tehdä, että se edustaa mun brändin identiteettiä, DNAta ja kaikkea tämmöistä, koska tällä hetkellä se ei välttämättä ole ihan semmoinen, mitä mä itse haluaisin, että se on. Virheistä opitaan ja tekemällä oppii ja niissä kaikkea muita näitä sanontoja nyt on, mutta droppi meni silleen ihan hyvin ja kaikki on fine ja ei kai siinä. Katsotaan mitä on seuraavaksi tulossa. Mutta ei mitään, tää video oli nyt aika lailla tässä. Kiitti kun oot kattonut tänne asti ja tilaa ihmeessä kanava, jos et vielä sitä tehnyt. Mut joo,